Tervetuloa jälleen seuraamme puoleksi tunniksi. Tänään mukana ovat muun muassa laulaja Annika Eklund ja uimari Hanna-Maria Seppälä. Mutta ensimmäinen vieraamme on karismaattinen tenori Pentti Hietanen, joka on hurmannut meitä suomalaisia jo 25 vuoden ajan. Häneltä sujuu yhtä vakuuttavasti opera, musikaalit kuin myös rock- ja jazz-musiikki. Hietanen julkaisi vastikään uuden levyn. Perjantaina hän osallistuu Suomen Euroviisukarsintoihin ja hänet nähtiin myös meidän avajaiskonsertissamme. Kun taiteilija tekee uuden albumin, niin mikä siinä on vaikeampaa, se aloittaminen vai sen käsistä päästäminen? No varmaankin voisi sanoa, että sen käsistä päästäminen. Kyllähän siinä aloituksessakin on tietysti omat juttunsa, kun pitää koota jollain tavalla järkevä kokonaisuus. Se ei ollut sitten loppujen sen kokoaminen kauhean vaikeeta, että tietenkin sitten siellä oli haastavia kappaleita, että niiden sovitukselliset ja toteutukselliset asiat vei oman aikansa ja aika paljonkin energiaa ja pohtimista, mutta sitähän varten näitä tehdään ja mäkin olen tottunut siihen, että mulla on ympärillä huippuammattilaisia tekemässä. Että uuden albumin nimi on, niin kuin sanoit, rakastan elämää. Siinä on paljon semmoista, joka näin kuulijalle tuntuu vähän niin kuin elämäkerralliselta. Onko tämä nyt sinun elämäkertasi? Mulla taitaa kaikki esiintymiset ja levyt olla jollain tavalla tietynlaisia kertomuksia. Ainakin jos ei nyt koko elämän kerrallisesti, niin ainakin jostain jaksosta. Kyllä mä tässäkin koen vähän samalla tavalla, että siinä on paljon mun omaa elämää, että ihan niin kuin tuossa äsken luit tuolta sisälehdiltä tuon lauseen, mikä siellä on, että kun on tullut 50 täytettyä, niin kyllähän se tietysti on se elämä ja tie näyttänyt monet kasvunsa. Ja sitten kun sitä lähtee kuvailemaan levyn muodossa, mitä on kokenut, niin sitä pyrkii semmoisen kokonaisuuden sitten saamaan, joka kertoisi sen, minkä nyt tällä levyllä haluan kertoa, nimenomaan tämä, että rakastan sinua elämä.